Olen Mikko Fiskaali, Stremeto Oyn toimitusjohtaja ja Stremeto Oyn Salossa toimiva ohutlevyalan alihankintayritys. Eli meillä oli meneillään tämmöinen kehityshanke ja siinä kysyttiin apua nykyiseltä kumppanilta ja sitten hyvinkin pian selvisi, että emme tule saamaan sitä apua mitä tarvitaan ja lähdettiin kartoittamaan uutta vaihtoehtoa ja löydettiin sitten Proc IT muutaman suosituksen kautta. No, Proc IT on tuottanut todella käytännönläheistä palvelua, että kuunnellaan hyvin asiakasta ja hyvin käytännönläheisesti ja joustavasti ja ratkaisukeskeisesti niin on päästy kyllä eteenpäin. Eli Proc IT tuottaa meille nyt nämä Microsoft 365 lisenssit ja ollaan sitten parannettu tietoturvaa tuolla meidän tuotannossa ja sen lisäksi meillä on muutamia IT-kehityshankkeita meneillään. Saatiin tosiaan Proc IT:n kautta tämmöinen tietoturvaselvitys ja siinä selvisi, että palomuuria on syytä päivittää ja sitten päivitimme ne selvityksen mukaan ja nykyään meillä on sitten paljon parempi tietoturvallisempi ympäristö. On päästy aina niihin ratkaisuihin ja sitten lähdetty miettimään, että miten tästä eteenpäin, mitä se maksaa ja miten toteutetaan ja missä aikataulussa ja kuvaa tämmöistä Proc IT:n toimintaa noin yleensäkin. Laatu on ollut ihan todella hyvä, että bitit kulkee verkkoa pitkin ja yrityksen Y-tunnuksen sijaintipaikalle ei ole mitään merkitystä. Tosiaan ollaan saatu paljonkin hyötyjä, eli kun täällä meidän vastuumyyjä on käynyt, niin hän on sitten ehdottanut näihin meidän eri pulmiin erilaisia ratkaisuja ja sen lisäksi esimerkiksi meidän työkaluhallinta on tämmöinen kehitysprojekti, jonka ansiosta ne sitten löydetään nykyään paljon helpommin. Nyt on meneillään sitten tämmöinen infonäyttöjen kehitysprojekti, missä tiedonkulkua parannetaan täällä tehtaassa. Sain muutamalta tutulta suosituksen, että he ovat heidän kanssaan keskustelleet ja tosiaan Proc IT oli meille täysin tuntematon firma ja fiilispohjalta sen lisäksi, että minkälaista palvelua koettiin. Uskon, että meidän yhteistyö jatkuu niin kuin tähänkin asti käytännönläheisenä ja ollaan todettu tosi hyväksi tällaiset säännölliset palaverit, että missä mennään kehitysprojekteissa ja mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Ja esimerkiksi nämä tekoäly- ja Copilot-asiat ne on tässä ollut tosi paljon tapetilla ja ollaan saatu niistäkin paljon apua. Että todennäköisesti tulevaisuudessa jotakin näihin liittyvää niin tullaan kehittämään myös täällä. Voisin suositella Proc IT:tä kyllä hyvinkin laajasti tämmöisille vastaaville teollisuuden alayrityksille, kuten me ollaan. Että silloin kun on vähän enemmän sitä IT-hallintaa, niin silloin varmasti se Proc IT on hyvä kumppani. Täytyy kyllä sanoa, että siitä pisteestä, mistä lähdettiin, niin ei ollut Proc IT:stä paljon mitään kokemusta ja nyt sitten jälkikäteen voidaan todeta, että valinta kyllä osui ihan nappiin, että ollaan kyllä ihan tyytyväisiä.